260 000 asukasta, 23 500 yritystä, eniten julkisia saunoja Suomessa, yli 208 000 Tampereen Energian asiakasta, joista esittelen nyt yhden Tampere-talon. Mä olen tullut Tampere-taloon tutkimaan, miten täällä muutetaan maailmaa. No vastuullisuustyöhän on saanut meillä täällä alkunsa jo yli 30 vuotta sitten. Eli tosi pitkään ollaan tehty vastuullisuustekoja ja nythän me toimitaan alalla jo käytännössä suunnannäyttäjänä. Meidän työ alkoi itse asiassa vuonna 1992 ja silloin tehtiin Ekotekoja-niminen julkaisu. Se on ensimmäinen Euroopassa oleva tällainen meidän genren ympäristöohjelma. Mitenkä tämä vastuullisuus nyt sitten näkyy täällä konkreettisesti? Yksi merkittävimpiä tekijöitä on se, että meidän energialähteet ovat täysin uusiutuvia. Me muodostetaan myöskin tässä hiilineutraali kortteli meidän naapurin kanssa. Meillä on tuote meidän asiakkaille, jossa hyödynnetään sitten meidän omaa hiilinielua tuolla Lempäälässä. Kun me tarjotaan tätä konseptia meidän yritysasiakkaille isompia juhlia, totta kai kokouksista kaikkeen lähtien, me pystytään päästöt kompensoimaan heidän tapahtumistaan meidän hiilinieluihin. Tämä on tosi iso rakennus ja me kulutetaan paljon energiaa ja Tampereen Energia mahdollistaa meille nimenomaan sen uusiutuvan energialähteen lämmityksessä. Eli kaukolämpö on uusiutuvaa ja se on sertifioidusti uusiutuvaa lämpötuotetta meille. Eli me varmaan oltaisiin tässä tilanteessa ilman Tampereen Energian tekoja. Että kyllähän se niin on, että vastuullisuus hakeutuu vastuullisuuden luokse. No, miksi tämä on tärkeää ja merkityksellistä? No vastuullisuushan on meillä yrityksen arvoissa ja se on kirjoitettu ihan meidän strategiaan asti. Ja me uskotaan, että kestävän kehityksen valinnat tuo meille arvoa, ne tuo tälle yhteiskunnalle arvoa, ne tuo meidän asiakkaille arvoa ja ne tuo meidän sidosryhmille arvoa. Meillä käy täällä esimerkiksi erilaisia ryhmiä vastuullisuuskierroksilla kuuntelemassa vähän mitä me ollaan tehty ja saamassa ehkä vinkkejä myös siihen omaan vastuullisuustyöhönsä. Ja meillä on todella tärkeää, että meidän vastuullisuusviestintä pohjaa niihin konkreettisiin tekoihin.